Maailmassa on valtavasti palkintoja. On Oskareita, on Venloja, on Jusseja. Mutta on ainoastaan yksi suuri juontajapalkinto, joka ensimmäistä kertaa nyt annetaan sinulle, Lauri. Kultainen mikrofoni. Se ei enää toimi. Halitaanko? Se oli muuten jalkakipu. Mut haliminen onnistui. Tässä lukee siinä plaketissa, että suuri juontajapalkinto, kultainen mikrofoni 2013 Lauri Karhuvaaralle myöntänyt vanhat ketut. Kiitos.